Huomenta. Siitä se alkas. Siinä on kelpoköntti silaavata. Minä sipeiltelen tämän silaavan lihamyllyyn ja vähän muita ingredientsejä siihen kaveriksi. Tämä on ollut laiha possu, kun tässä on kaksi nahkaa vastakkain. Ei kun kyllä tämä varmaan jostain tältä välistä pitäisi haleta. Tuolta se halki. Niin. Ihan reilusti otetaan possusta Eitrap-matka, niin sanotusti. Elikkä homman nimi on nyt How to make sausage by your own hands. Elikkä ruvetaan rillimakkaran tekoon. Hirven metsästys aika painaa päälle, niin mitä sitä muuta hirviä me täällä tehdään, kun istuttaa nuotiolla ja puhutaan 10 vuosiin takaisin, kun ajot uudelleen ja haakuttaa ohikulukijat ja mutustetaan makkarat. Niin. Minä varustaudun ainakin hyvällä makkaralla siihen, niin jaksaa istua sillä nuotiolla törisemässä. Rasvaa sopii olla ihan melkein sen, mitä vähäkään hirviä laittaa. Se on yllättävän paljon, mitä se massa nielas on rasvaa. Sillä, että se pysyy mukavan pehmeänä ja kuohkeena. Liian kuivasta hirvimakkarasta ei tule muuta kuin pahaa mieli. Siihen ei tule oikein makua, eikä siihen tule kunnon koostumusta. Niin on pakko vähän jatkoa sitä tällä possulla, vaikka en niin hirveästi tästä possusta muuten välitä, mutta hirven rasva ei ole niin kasevan makusta, että sitä ruppasi erikseen kuorimaan noista lihoista syksyisin aina. Silaavan lisäksi mulla tuli tietysti tähän vähän possun lihoakin. Siitä sopi koirat vähän jältettävät, kun nämä nahkat leikkele erille. Ja. No. Silippu on nämä ja sitten on silaava paloteltu tuohon ja seuraava ainesosa on nämä jalapeenot. Ajatuksena oli jättää puolelle näistä jalapeenosta tämä sisuus, että en ota siemeniä pois, mutta on kyllä täältä sisältä sen verran raakkeen näköisiä ja ovat vähän tuummunut, niin en kehtoa jättää. Pari oli tuommoista kunnolla tervettä jalapeenoa, niin niihin jätän tuon siemeossuen paikalleen. Halkasen kyllä nämäkin vielä, katsotaan mitä mä sanon. No tuo on ihan hyvä. Niin on tuo. Elikkä siinä on paljonkohan näitä nyt olisi ollut? 2,5 grammaa oli jalapainoja ennen siivuuta. Ja olisiko jäänyt joku 200 grammaa. Lihaa tullut yhteensä semmonen 2,5 kiloa ehkä. Ja nyt alkaa se meteellinen vaihe, kun ne rupeaa jaahamaan nämä ainekset, niin minäpä en suotta päätä kiussua sillä metakalla. Siinä olisi lihat vatissa ja liho on kaiken kaikkiaan se suurin piirtein 2,5 kiloa, niin 1, 2 ja puoli. 2,5 ruokalusikallista varakesti suolaa, eli ruokalusikallinen per kilo.
Sitten opetellaan yhteisvastuullisesti aukaisemaan tämä sinappijaahepurkki. Laatikosta lusikka ja tätä voi kanssa pistää semmoisen purostaan palataan teelusikalla, niin 1, 2 ja pistetään nyt vielä se puoliksi. Tuoretta musta pippuria. Tätä on nyt vähän hankalaa arvioida tätä määrää, kun rooskuttelin tästä myllystä, mutta suopihan sitä tuommoiseen määrään lihaa tulla musta pippuria ihan niitä ranteet paukkuun. Välillä etittävä jotta muuta maustetta, kun ei oikeasti kestä rantaa tuota venämistä. Valkopippuri on sen verran stydiinpätä. Tämä on vielä jostain syystä hirveän stydiä, mitä mulla on. Tätä ei laiteta kuin tämmönen tasainen teelusikallinen. Sitten vielä vähän lisää väännellään tätä. Raskasta on väännellä mutta kyllä aina on luottanut enempi tuohon vastamyllättyyn mustapippuriin kuin valmiiksi murskattuun. Maku on vähän toisenlainen. Saattaa olla vähän hienostelua, mutta olkoon. Sen verran haluan hienostella. Sinappijauhe on vähän semmoinen, että se on herkeä jäämään klöntteihin tänne. Kannattaa vähän särkeä sitä. Joo, eiköhän se rupea tuon pippurikkiin jo piissomaan. Luulisin. Tässäköhän siihen vielä jotakin laittaa. Joku yrttihän siinä olisi tietysti ihan hyvä. Katsotaanpa mitä sieltä löydetään. Herranen aika kaahei. Kardinaalimunaus menisi tulla tehty. Mä olisin unohtu tuon sipulijaaheen kokonaan. Semmoista erheestä ei pidä käämättä sipuli unohtuu jostain ruoasta tai myöskään valakosipuli. Elikkä tuosta hivatetaan siihen vähän valakosipulijaahetta. Tätä voi pidättää ihan käsvaralta. Sitten korvataan tuota kotigastronomi sipulijaahetta. Tää sopii olla ihan ei hirveästi. Se on vähän tunkkana se maku, jos tästä tulee liikaa. Mut sopivasti. Joo, olisiko ne mausteet siinä? Luulen, että on. Nyt alkaa tuossa semmonen pitkästyttävä vaihe, kun mä alan pikkuhiljaa tämän sotkemaan tuohon lihaan ja läskin sekaan. Niin.
jatketaan hetken kuluttua. Jepulis jee, nyt siinä olisi lihaamassa ollut Kotpasen tuolla jääkaapissa viilenemässä. Se on aina parempi mitä kylmempänä sen saa, senkin hän on lähteä pakastimeen asti kantamaan sitä. Sitten siinä on nyt 0,5 kiloa tätä settaria. Ja sitten tässä on 3 desiä vettä. Niin tämäpä sopii tämä 3 desiä suunnilleen hivauttaa tähän. Tätä massaa on nyt semmonen, juusto on 0,5 kiloa, lihaa se 2,5 kiloa. Elikkä karkeasti ottaen 3 kiloa, niin 3 desiä vettä on ihan semmonen ok määrä. Ja sitten vielä kerran väännetään ja vaivataan tämä massa sekaisin, että saadaan tämä juusto hyvästi sekoittumaan ja tämä vesi tähän massaan. Saadaan vähän parempi koostumus täyttämisvaihetta varten tähän tuolla veellä. Siinähän voi käyttää muitakin nesteitä, olut käy hyvin. Joskus on tehnyt semmoista vähän välimerellisempää makkarata, mihin on tullut sitten enempi yrittäjää ja siihen on sitten käyttänyt punaviiniä. Ja kaikki nesteet periaatteessa käy. Vesi on semmonen neutraali, että sillä nyt ei tule niinku mitään ekstra makuja siihen eikä. Mutta sitä on hyvä vähän notkistaa silti jollain nesteellä tätä massaa ja sitten se samaten siinä kypsennysvaiheessa sitten riittää se kosteus siinä massassa, niin se ei kuiva ihan niin helposti. Mutta joo, tämä on tuossa tämmöstä silkkaa vääntämistä, niin minäpä mukilloin tätä ja palaajan asiaa. Siinä on suoli syörytetty tuohon purson päälle ja sitten ruvetaan vaan tasaisesti täyttämään tämä makkarapurso. Ja pyrkimys olisi, että sillä olisi mahdollisimman vähän ilmaa, mutta tässä nyt ei ihan kauheasti pysty siihen vaikuttamaan, kun mä voin survottaa tänne metalliputkiin, kun on niin pieni mulla tämä. Mutta tämä on ihan kätevän kokoinen kotioloihin tämä kokoinen, että tällä tämmöisen 2-3 kilon massan tekee hyvin näppärästi, että ei ole kyllä ollut niinku isommasta tarvetta. Eihän sitä tiedä, jos joskus vinksahtaa makkarahommi enempikin. Sitten puristellaan vaan se massa siihen, että tuolla näkyy, kun se lähtee jo tulemaan tuonne suppiluun. Ja pitää tullakin. Sitten tieltä vaan tasaattaan tämä pää, että se on ihan ääriään myöten täynnä tämä tötterö. Ja tästä on tämä kans veivataan tänne niinhän sä luulet. Ei tämä ollutkaan vielä ihan niin helppoa. No nyt. Se kun on tarpeeksi täys tuo purso, niin se tietysti vähän ahistaa mennä se. Liikoli. Näin. Ja. Sittenhän siihen tietysti tarvitaan luonnollisesti peivi.
kiepitellään sinne kampipaikalleen. Noin. Ja sitten vaan tiukattaan tätä sen verran, että siltä purskahtaa makkaramassoa. Sillä estetään se, että sinne ei ole yhtään sitä ilmaa. Noin. Sitten nyppästään tästä putken pieltä tätä suolta justiinsa sen verran vaan, että siihen saadaan umpisolmu tehtyä tähän. Suosittelen sitä kaksinkertaisen solmun tekoa, kun tämä on vähän liukasta tämmönen märkä suoli, niin se herkästi pyörähtää pois siitä, jos ykkössolmun tekee. No ei siihen kyllä nyt tullut vissiin yhtään solmua. No. Noin. Nyt siinä on tuplasolmu. Ja sitten iskottaan se suoli ihan eriämmöten takaisin siihen aloitusvaiheeseen. Nyt on hyvä vähän enimpiä ihroja pyyhkiä tästä veivovasta käestä. Varmaan olisi parempi tehdä tällä lailla, että mä otan tämän pois. Ja pistetään siihen valmiiksi verinen tarjotin alle. On vähän hankala mulla tämä hökötys. Kun tämä pitäisi niinku suoraan jonkun pöydän ylittää, sillä saa tehtyä. Mutta menettelee. Sitten vaan lähettää veivomma ja sieltä sitä alkoi herkkua tulee. Tapoja on monia. Että veivatakko tämä suoli aina kerralla täältä ja sitten siihen pyöritellä ne makkarat. Voinpa kokeilla molempia konsteja tässä nyt. Tamassa on sen verran reilusti, että useamman suolen sopi täältä. Minäpäs veipailen näitä ja näytän kohta lopputulosta. Kyllä. Joo. Siinä olisi 39 kappaletta pötkylöitä. Semmonen pikku vinkki, että kyllä minä vähän vieressä olin siinä, että se on ihan sama, että tämä työntääkö sen kerralla sen suolenpätkän aina täältä ja sitten lenkittää ne makkarat. Kyllähän siitä ei tullut helvettiäkään. Se tulee niin herkästi täältä se suoli siinä, että se sitten kun ne rupeaa kiepittämään, niin tahtoo revetä. Tai ainakaan minä en osannut niin vajaaksi niitä täältä. Siinä on vähän eri kokoista. On napostelumakkarata ja sitten on semmoista, että lähtee kyllä yhdellä makkaralla kertasyönnillä nälkiä. Mutta. Seuraava vaihe olisi, että minä trykkään nämä vielä hetkeksi jääkuoppiin. Ja lähden tuon smokerin pistämään tuolta tulille. Teen sinne ihan koivutuleet ja oota, että se vähän hiiltyy ja sitten ruppaan sinne semmoista puolikuivoa ja kuivoa leppeä lyömään sitten savuuksi. Ja sitten kun se pönttö on lämmin, niin lyön nämä sinne pömpeliin. Syy semmoisen järjestykseen on se, että tietysti toiset on aina sitä mieltä, että se pitää kylmää savustimen tai kylmää palavissa annan lihat viiä, mutta kuka tykkää rukkaskässä ruokassa syö, niin syökkö. Minä en tykkää. Minä tykkään sitä savun mausta, en siitä, että suupiilet on noissa kuin milunpolttaja. Mutta joo. Eiköhän tässä nyt ole hetken aikaa ollut seesallaan, niin trykkään jääkuoppiin nämä ja istahan hetken. Ja tulien teon työ varmaan kaikki olette nähnyt, niin minäpä jatkan tätä tarinaa siitä, kun saadaan nakkimakkaraiset sinne pönttöön.
Joopa joo. Hyi. Ei kannata syödä kaikkea mitä syksyllä ilmassa lentää. Siellä on pöntössä ollut nyt ehkä puoli tuntia tulee. Se alkaa olla nyt hyvällä mallilla tuo pöntön lämpiäminen ja pönttö on kuppasta sopivan lämmin. Siitä vetää sitä. Ai. Lämmintä tuntuu jo olevan. Ja siihen vaan vähän jotta paistospreitä on hyvää käyttää, niin se ei tuo suolipala heti kiinni siihen. Mulla on ihan mustasta raavasta tehty nuo retiilit, mä aina poltan ne puhtaaksi. Nythän tuo näkyy olevan vähän rasvassa, mutta on niin uutterasti savustettu, että ei tee kotitaloissa mitään haittaa. Sitten ruvetaan tästä vaan näppärin käsi vetelemään näitä makkaroita tänne ritiilelle. Sillä on vaan sopivan väljästi. Tämä ei ole tarkoitus olla mikään yllättäen tuossa minun tekemänä, niin ei ole mistään pikaruuasta kysymys. On enemmän tämmösiä hermolepoja nämä. No olipas siinä vähän rasvua tuossa ritiidessä. Harmillista. Ei tule nättejä makkaroita. Mutta toivottavasti ei vaikuta makkua. Siihen vaan vedellään. Mitenkä tämä on umpisolmussa koko paketti. Siihen vedellään makkarat ritiilelle. Puhuminen tuottaa vaikka, jos on Ronald Reagan, ettei pysty yhtä aikaa kävelemään ja puhumaan. Reaganilla taas kyllä olla, että se pystynyt syömään purukumia ja kävelemään. Kaikkia valtiomisten ongelmia tässä iässä. Katsotaan, sopiiko nämä edes yhdelle tasolle. Pitääkö ottaa osa noista makkaroista sitten eri tasoon. Jospa ne sopisi. Haluaisin tuossa keskimmäisellä tasolla, tässä on 3 tasoa tässä smokerissa, vaan haluaisin kaikki tuohon yhdelle tasolle, kun siinähän on semmonen fysiologinen, miksi sitä sanotaan, ehkä fysiologinen juttu, että lämpö nousee ylös, ok, yläkerros on siis kuuma, mutta lämmönohjauspelti on allalla, niin alataso on kuuma. No sehän tarkoittaa silloin sitä, että keskellä on semmonen lepposi ja miejoin lämpö. Pitäisi pyrkiä siihen, että mahdollisimman keskelle tätä pömpeliä saisi kaikki nämä makkarat. Sitten mulla on tuossa suihkepullossa vähän jääkylmää vettä ja ihan pikkutippa omenaviinietiikkat. Sen tarkoitus on sitten vain se, että saadaan vähän niinku höyryä näiden makkaroiden pintaan. Katsotaan, pitääkö sitä vielä jossakin vaiheessa laittaa vesiastiota lisäksi tänne. Ei varmaan huono homma olisi sekään tähän antamaan sitä kosteutta. Joo, kyllä ne kaikki sinne sopii. Kuva on sen takia pystyssä, kun TikTok ei oikein tykkää niistä vaakamuotoisista kuvista. Nyt niinpä neläkkään syvää yksi kumihanska. Ja heti jo tässä vaiheessa vähän suihkepullolla kostetta tonne pönttöön. Ja ei muuta kuin kansi kiinni ja kuulemiin. Noin. Siitä tuli hyvä. Ei kun niin. Tässä varmaan tuli tiedätyönteet tuonne rilliin ennen kuin yrittää kannen tulla.
Näin ja pönttö kiinni. Sitten tarkistetaan paljonko on kello ja olisiko tuo joku 1,5–2 tuntia. Katsotaan miltä se rupeaa näyttämään. Väri ja koostumus sen vähän niinku tunnustaa. Lupaavan kuuloinen tirinä ainakin kuuluu jo. Nyt on makkarat ollut teillä semmoisen puolisen tuntia ja niin kuin näkyy, että kypsyminen ei ole ihan tasaista tässä vieläkään. Tietysti aika isot oli mulla alkuvaiheessa ne lämmöt tuolla pöntön perällä, mutta minä vähän vaihtelen teillä näiden makkaroiden paikkoja sillä, että mikä on selkeästi vähempi kypsynyttä, niin siirrän niitä tuonne lämpimämpiin kohtiin ja tuossa päinvastoin näitä jo varmaan sillään luulen, että melko lailla kypsäksi päätyneitä, niin siirtelen sitten tähän keskelle, mikä näkyy ihan selkeästi olevan viilein paikka, tämä keskikohta. Sekä korkeus- että leveyssuunnassa keskikohta. Ja taas tässäkin vaiheessa, katsotaan miten tämä onnistuu. Mä jo yksikätisenä tuo huomaa. Niin makkaroiden pintaan vaan tästä vähän kosteutta, että ne pysyy mahdollisimman pehmosina ja hyvinä ne makkaroiden pinnat. Ja hyvin nämä on kasassa pysynyt, että ei ole ainakaan semmoista, niin kuin mä en ole tökkinyt näitä millään neulalla, enkä tykkääkään siitä, että ne puhkottaa valmiiksi, koska silloinhan varsinkin tämmönen juustoinen makkara, niin siinähän jo heti niin kuin lähtökohtaisesti tehdään aakkoja sille, että se lähtee purkkautumaan se juusto ja rasva pihalle sitä makkarasta, ja sitähän ei tietenkään tässä kotikutoisessa makkarassa toivota, kun halutaan, että ne kaikki hyvät jutut säilyy sille. Mutta joo, ei luovuteta vielä. Nämä ei tosiaan ole ollut teillä kuin puolisen tuntia, mutta hyvältä näyttää jo nyt. Että ainakin se toinen puoli tuntia, 3 varttia, jopa tunti. Vielä savua näille ja lämpö ja hellyyttä. Nyt ollaan siinä vaiheessa, että makkarat on ollut teillä vajaan 1,5 tuntia. Ja ulkonäkö on just sitä, mitä on lähdetty hakemaan ja toivomaan. Näyttävät oikein hyvät. Aivan tismalleen sitä, mitä minä toivon. Eivät ole puhkelu, ei ole räjähdelleet. Sitten seuraava vaihe on semmonen puhasta Amerikkaa, tai noin minä tiedän. En ole ikinä kokeillut, mutta YouTubea tullut seurailtua aika paljon, niin siellä pari Amerikan herroa tekee aina makkarata isoja eri, niin niillä on tämmönen jippo, että kun ne kypsettää sen makkaran, niin ne viskoo ne suoraan jäävettä. Jutun juoni siinä on kuulemma se, että silloin no ensinnäkin totta kai se makkara herkkii kypsymästä, sehän nyt on selvä, mutta yleensä kun tekee näitä kotitekoisia makkaroita, niin hän näyttää tässä vaiheessa kerrassa hyviltä ja herkullisilta ja kaikkea. Vaan ootapa 1–2 kun ne jäähtyy, niin ne näyttää lähinnä semmoiselta pyykkärin sormelta, tai missäpä liottanutkaan sormia, en osaa sanoa. Niin sen kun löpi tänne jäävetteen, niin se tuo kuuma liha imassoo itseensä sitä vettä kuulemma. Minä en tiedä vielä. Minä olen 1,5 tunnin päästä hirmu paljon viisaampi, minä osaan jo suorastaan kertoa kaiken tästä prosessista. Tässähän voi käydä myös päinvastoin. Mä en pysty sitä itse vielä tietämään. Mutta nyt minä tosiaan tien näille makkaroille tämmöisen tempun. Tokkopa nämä nyt tästä pilallekaan mennä.
Minä viskelen nämä tänne jäävesihaatteeseen hetkeksi ja annan niiden jäähtyä siinä. Kovasti ovat hävinneet, kun tämä vati oli ihan täys silloin, kun ruvettiin kypsentelemään. Ja nyt tänne sopii jäät ja veet ja makkarat kaikki samaan paljon. Mutta joo, siinä sitä nyt kyrsää olisi. Tämmönen oli tämä prosessi. Sitä kannattaa kyllä testailla. Suoltasuopi tuolta ainakin kauppahallista ja lihakaappialta. Varmaan sopi noihin marketteihinkin tilattua, jos pyytää. Mutta minä olen Virosta tilannut sitä isompina erinä. Se on erittäin edullista sieltä tilata. Ja. Niin kuin kaikki säilykepurkit ja muutkin kannattaa sieltä tilata. Mutta joo, minäpä jäähyttelen makkarat ja smokerin pöntössä on vielä sen verran tulta, niin mä tajan tuossa koemielessä yhden grillillä latti kunnokaassa. Tehkehän makkarat, palauttaan asiaan.